Eikä sitten mitään jekkua tänä iltana. Ei mitään fiksuja kommentteja eikä mitään muuta hassuhauskaa. Oot vaan kiva ja mukava ja siinä kaikki. Ehdottomasti. Kyllä, kyllä. Heipä hei! Hauska nähdä teidät yhdessä. Hei. Tervetuloa, tervetuloa. Kuka ottakaa rinkit tuota, minulla on peli vähän kesken tässä vielä. Kiitos. Kiitos. No niin, mihinkäs minä jäinkään? Laura. Hei. Esittele mut sun deitille. Markus, tässä on mun työtoveri Juha Palén ja hänen vaimonsa Erika. Erika. Markus Ekholm, hauska tavata. Mä oon yleensä tottunut näkemään Lauran yksin liikkeellä. Oot sä kans alalta? Joo, tavallaan, mut vähän niinku aidan eri puolelta. No ei, mä törtelin Lauran auton lunastuskuntoon ja se meinas heittää mut rosikseen. Mä ajattelin kyllä, että nää juhlat on hirveän paljon pahempi rangaistus. Kaikki se nyt ihan lunastuskuntoon mennyt. Niin ei ekalla kerralla, mutta milloin sä oot viimeksi nähnyt sen? Hauskaa, että mä en oo ainoa täällä, joka ei oo juristi. Ei, oli tosi nasta jutella, mut. See you guys. A, te jätkä kusee joka aamu sun kaikkiin kukkaruukkuihin. Tai B, se on tappanut ja raiskannut sun koiran pennun tässä järjestyksessä. Tai C, te ei ollut suhdilla. Kaikki väärin. No mikä siinä sitten on? Se näkyy musta niin selvästi vai? Onko Lapissa kaamos? No mun mielestä tuo Juha on itsetietoinen älyllistä, näkee 100 kilometrin päähän, että se ei tajuu mistään mitään. Really? Ja nyt tää on saanut sitten tää Juha päähänsä, että mä pelkään, että se jotenkin syrjäyttää mut firmassa. I see. Joo, mutta toi pitäis mun mielestä tarkistaa kuntalaista. Se uusi asetushan astuu musta viime viikolla. Eiköhän lämmitä saunan puolelle. Siellä on altaassa vesi lämmintä. Markus, my man. Lähdetkö saunaan? Mä tuun ihan kohta. Mä kaadan vielä yhden. All right. Laura. No? Teinkö sullekin? Kaada sitä samaa. Tää on aika tiukkaa, että sä voit ehkä halua jotain blandista tai ehkä vallan viiniä. Kuule, kaada sitä nyt vaan. Sano sit, kun riittää. Riittää. No niin, missähän se naisten saunaosasto? Ai! Oliks hyvät löydyt? Tuolla on naisten puolella ihan surkeet. Mä tykkään kovista löylyistä. Musta tuntuu, että mä pidän vähän paussia nyt. Äijät puhuu susta saunassa. Mä arvaan kyllä mitä. Oikein arvattu. Kyllä oli hienot löylyt. Ne on muuta sanaa. Täällä on Robala, tämän rinkit valmiiksi. Hienoa. Sinulla on hieno vaimo. Hyvät ystävät. Arvon työtoverit, oikeuden lähettiläät. Me kaikki tiedämme, että Repa Räisänen on siirtymässä ansaitulle eläkepäiville. Ja firman hallitukseen on jäämässä miehen mentävä aukko. Tuossa pohdimme asiaa tuolla lauteella ja totesimme, että paras täyttää se nuorella elinvoimalla. Lahjakkaalla, työhullulla, juristilla, joka kertaheitolla nuorentaa firman imakoa. Juha Palé. Yes! Joo, kiitos. Tää on merkittävä kunnia sekä mulle ihmisenä että koko miessukupuolelle noin niinku lajina. Yleensä kun näitä täytetään, niin lyödään 3 kärpästä yhdellä iskulla. Otetaan nuori, nainen ja epäpätevä. No niin, otetaan. Laura. Mitäs menee? Mulla on tosi kiva. Älä viitti. Mä oon ymmärtänyt, että suakin harkittiin hallituksen.
Käännä sitten vaan veistä tuorees haaves, ole hyvä. Mä oon todella pahoillinen sen puolesta, enkä yhtään ihmettele, että se ottaa todella rankasti päähän. Ei mulla ollut mitään mahdollisuutta sen ukkolinnakkeen sisärinkin. Jos sä oot nainen tai vammainen tai homo tai ihan mitä tahansa, niin ihan turha edes yrittää. No kuis monen ryhmään sä näistä kuulut? Laura, hei. Ei tässä kanna kaunaa. No hard feelings. Onneksi olkoon nyt vaan oikein paljon. Kiitos. Onneksi olkoon munkin puolesta ja koko miessukupuolen. Kiitos, kiitos. Munkin mielestä se oli mauton puhe. Näytä kieles. Näytä nyt. Joo. Ei se enää ole. Oo mitä? Ruskea. You know, brown. Aha. Joo, sori. Pääs vähän lipsahtamaan. Ei se mitään. Mielestäni Juhan ilme oli sen arvoinen. No entäs miksi blondi autossa on kattolukko? No. Lisää jalkatilaa blondille. Ai. Just tollasen miehen Laura tarvitsee. Hitto, teille ainakaan tulee olemaan tylsä. Hei! Äijät, hei! Niin. Lähtekää vielä saunaan. Se on kunnon löytyy. Hyvä on, minä tulen siinä kohtaan. Lähde sinäkin vielä löytyy. Ei, mä luulen, mun pitää nyt rupea tässä lähtemään. Että... Mut kiitos hienoista juhlista. Kiitos, kiitos. Mukavaa, että kelpasi. Aika jännä muuten toi Juhakin, että se on nyt päätynyt sitten naiseksi. Mm. Hän on saamassa jopa lapsi. Kuinka niin? Ei, kun mä tunsin sen joskus vuosia sitten, eikä silloin osoittanut mitään erityisempää kiinnostusta naisia kohtaan. Mutta minkä sä tietää, mitä ihmeitä avioliitto saa aikaa? Ja nyt lähdetään kotiin. Miksi just nyt? Nyt on reikiva. Kohti en oo, ellei nyt lähdetä. Hei, ootteko sä nähnyt Taistoa? Taistoa? Pyssua saunaan. Ajaa. No, täytyy kai mennä. Se pyssua pesee sen selän. Missä se valona? Päämulla se oli tässä vielä. Katso, löytyy. Siinähän se. En mä yleensä juo täällä tavalla, mutta tänään rupesi tuntua, että voi juoda ostaa vähän enemmänkin. Voi olla, että sä oot tosta aamulla eri mieltä. Markus, mitä sä juttelit sen Taiston kanssa? Kuules, mä vien sut nyt sänkyyn. Erittäin hyvä idea. Ihan noin kännis mä en kuitenkaan ole.